pikku hetki. Päivää! Tervetuloa Weird Alin haitarileirille! Wow! Kuuluisa laulaja sanoi, että Weird Al Yankovic! Scooby ja mä ollaan uneksittu tästä leiristä jo vuosia! Joo, vuosia! Herra Yankovic, miksi kaikki häippäsee? Kutsu mua Weird Aliksi! Liikkeellä on sekopäinen huhu, jonka mukaan oikea dinosaurus hyökkii leiriläisten kimppuun! Vanhemmat haki lapsensa kotiin! Michelle! Ai säkin! Ai et voi lähteä! Kuule, siitä huhusta puheen ollen, se ei taida olla mikään huhu! Häippäskää! Menkää kiireen! Jahtausmusaa! Melkoista hippaa! Lähtiin salaa! Saapui ja haukkali pinkoa! Ha! Dorka dinosaurus! Voi ei! Jos antaa nyt ystävän neuvon mä saan, dinoa ei viisas härnä ollenkaan. Silloin harrastetaan. Suunnasta viis, mut kauas purtataan. Purtaillaan, purtaillaan, me saurus luovuttaan. Jukkara! Weird Al, oletko kunnossa? Joo, mutta missä Sally on? Sally! Kuka muu siellä oli? Sally! Ai, hyvä, siihen ei satu. Hajosiko se? Nää, on vaan suruissaan. Sen lisäksi, että täällä riehuu sekodino, niin mä menetin kaikki leiriläiset! Mun pitää sulkea koko paikka! No jei! Niin kuin valitan, Scooby. Me toivottiin, että olisit opettanut meidät konserttihaitarin soittajiksi. Noin, joo. Okei, soita! Niinkö? Kiitsi! No niin, näytäpä sun taidot, Shaggy. Ja nyt te ällistytte! Anteeksi, yleensä soitan toisinpäin. Hei,